tänään noin kello 14 iltapäivällä nainen surmattiin poliisiaseman välittömässä läheisyydessä. Hyökkääjä puukotti myöhemmin itseään ja menehtyi saamiinsa vammoihin. Nainen oli tehnyt miehestä useita rikosilmoituksia, muun muassa vainoamisesta. Sulle on vieras. Vitun lehmät. Löysimme Raimo Auramon. Soitanko oikeusavustajallesi? En ole tehnyt mitään väärää. Olisit tehnyt rikosilmoituksen, luottanut poliisiin. Mikä naurattaa? Arvaa, montako kertaa tein rikosilmoituksen. Oli 12, kun mä tapasin sen ensimmäisen kerran. Se oli mun isän kaveri, niin mä en kiinnittänyt siihen mitään huomiota. Mut sit se alkoi käymään, kun isä ei ollut kotona. Ja mut oli opetettu tottelemaan aikuisia. Mä en ole tehnyt mitään väärää. Sinä tapoit ihmisen. Se ei ollut ihminen. Jenni, Se oli itsepuolustusta. mä näin sen ruumiin. Se ei ollut itsepuolustusta. Olisiko pitänyt odottaa, että se tappaa mut? Mä olen se uhri tässä. Miksi sä kohtelet mua, kun mä olisin joku hirviö? En ole tehnyt mitään väärää. Se mitä teit on väärin. Ainakin mä tein jotain. Aina on valoa tunnelin päässä. Niinhän se sanonta kuuluu, eikö? Mutta joskus se valo tunnelin päässä Vitu lehmä! Miksi? onkin vain sarjamurhaa ja taskulampun päässä.